Moikka! Minä suuntasin kirppiskierrokselle Hyvinkäälle ja tällä videolla minä näytän, millainen oli Tingi ja Tongi siellä. Kun minä astuin sisälle, niin minä olin ensin silleen, että wow, täällä on muuten pikkusen paljon pöytiä. Ja tuli semmoinen hyvä fiilis, että jes, täältä varmaan tekeepi löytöjä. Yksi asia, mihin minä ihastuin, oli se, että tuolla takana oli kolme niin sanotusti huonetta, mitkä oli sisustettu erilaisilla myytävillä esineillä. Oli vintagea, retroa ja antiikkia, jotka sointuivat hyvin yhteen. Yleensä tuollaisesta tulee ensimmäisenä semmoinen mielikuva, että ne on pakko olla kalliita, että ne tavarat ei liiku yhtään mihinkään. Mutta mitä mie tuolla tutkin noita tavaroita, niin oikeasti oli loppupeleissä aika huokeaa hintaa keräilytavaraa. Että jos joku sinun mielestä näistä näyttää siltä, että sinä haluat, niin todennäköisesti sinä myöskin ostat sen, että hinnat tuli ihan kohtuulliset siellä. No miten sitten nuo asiakkaiden pöydät, joita oli aivan järjettömät määrät? No, minun mielipide on valitettavasti se, että ainakin tuolla kerralla ihmiset oli tuonut myyntiin semmoista aika nukkasta ja nuhujusta vaatetta ja sitten rikkinäistä tavaraa. Tuli vähän semmoinen olo, että monen pöydän kohdalla, että halusi vaan mennä äkkiä ohi eikä edes viittinyt tutkia. Ja sitten täällä oli myös semmoinen toinen ihan järjettömän iso halli, jossa ilmeisesti järjestetään live-kirppispäiviä, että voi mennä itse paikan päälle myymään ja se on kyllä tosi kiva tapahtuma todennäköisesti. En tiedä, oleks siellä käynyt koskaan siellä. Ja äsken näkyi paikan ainoasta WC:stä kuvia, ja se oli ihan järkyttävä paikka. Ei tollasta saisi olla.